Tänään lounaswebinaaria aiheena tapahtumatuotanto haltuun, enemmän vaikuttavuutta ja vähemmän säätöä. Mä oon Katariina Saarinen Lyytiltä. Johdan täällä Suomen markkinointia ja teen sisältöä kansainvälisesti. Ja mun rooliin kuuluu myöskin tapahtumatuotanto. Teen noin 30 tapahtumaa vuodessa ja jokaiseen niihin liittyy pieni viestintäelementtikin, niin siksi olen täällä kertomassa teille tapahtumaviestinnästä. Ja mun seurana täällä on Mari. Kerrotko itsestäsi? Moikka, mä oon Mari Viljanen tapahtumatoimisto Meventiltä. Olen täällä asiakkuusjohtajana, eli vastaan meidän asiakkaista ja pidän hyvää huolta siitä, että kaikki menestyy ja teen myyntiä ja markkinointia toki myös osittain. Ihanaa Mari, että olet mukana ja Mari tosiaan sitten johdattelee meidät sinne tapahtumatuotannon saloihin. Ja Lyyti tosiaan on tapahtumahallintajärjestelmä teille kaikille, jos siellä on linjoilla joku, kenellä Lyyti ei ole vielä tuttu, niin tapahtuman hallintajärjestelmä, jonka avulla sitten voi toteuttaa live-tapahtumia, online-tapahtumia, hybriditapahtumia, koko sen elinkaaren ihan kutsuista sitten sinne palautteen keräämiseen asti. Ja Mevent puolestaan täyden palvelun tapahtumatoimisto yritys- ja yksityistilaisuuksiin, ja me ollaan erityisen tunnettu alun perin oltu häätuotannoista, eli ollaan järjestetty näyttäviä premium-häitä jopa NHL-tähdille, ja siitä se tarina lähti, ja nykyään tehdään paljon myös yritystapahtumia ympäri Suomen. Wow, upeata. Hei, mutta nyt on esittelyt esitelty. Toivottavasti viihdytte ja saatte tästä jotain hyvää käytännön tietoa omaan tekemiseen. Kysymyksiä saa kysyä tuolla chatin puolella ihan pitkin matkaa. Kysykää ihan mitä vaan mieleen tulee matalalla kynnyksellä. Tai sitten voitte lopussa sitten säästää vielä kysymyksiä. Ja sitten jos tulee jotain, mitä ikinä kaipaatte lisätietoa, niin voi olla yhteydessä myöhemminkin. Ja tästä tulee sitten myöskin tallenne, niin saatte sen sitten heti vaan kun saan sen valmiiksi, niin saatte sen sitten sähköpostiin katsottavaksi, jos joku asia sieltä jää askarruttamaan. Mutta hei, mennään eteenpäin. Tänään tosiaan puhutaan vaikuttavasta tapahtumaviestinnästä ja erityisesti niistä rakennuspalikoista, jotka tekee tapahtumaviestinnästä onnistuneen. Sitten puhutaan ihan vähän tällaisista juhlista, jotka syntyi sattumalta Lyytin ja Shiftin yhteistyönä. Ja sitten tosiaan Mari vielä lopuksi puhuu vielä ammattimaisesta tapahtumatuotannosta ja erityisesti sen edustaja antaa tosi käytännönläheisiä vinkkejä siihen, että miten pääset alkuun. Yes. Miksi nähdä vaivaa tapahtuman eteen? Tapahtuma, te varmaan kaikki tiedätte, että kun järjestätte tapahtumaa ja siellä kohdeyleisö viettää sun seurassa jopa tunteja, on se sitten, jos se on vaikka live-tapahtuma, niin siellä saatat viettää koko illan vaikka tai jonkun viihtyisän aamupäivän sun kohdeyleisön seurassa ja se on tosi vaikuttavaa brändinäkyvyyttä. Paraskin somemainos pitää yleisön otteessaan keskimäärin 3 sekuntia. Tämä tietysti vaihtelee hiukan kanavasta toiseen, mutta on tosi hyvä pitää mielessä tämä, että miksi näet vaivaa sen tapahtuman eteen ja miksi joka ikinen elementti siitä tapahtumasta olisi myöskin hyvä miettiä ihan viimeisen päälle. Ja mä näenkin sen oikeastaan niin, että onnistunut tapahtuma on sitten sarja tällaisia onnistuneita viestintätoimenpiteitä. Ja sen päälle sitten tietenkin tapahtumatuotanto tuo sen oman taikansa. Mutta tosiaan, jos sen pilkkoo ihan yksittäisiin osasiin sen tapahtuman, niin se on sarja erilaisia onnistuneita viestintätoimenpiteitä, jotka pitää sen kohdeyleisön otteessaan. No mitkä ne rakennuspalikat sitten itsessään on? Kaikki lähtee tietenkin siitä suunnitelmasta. Tässä kohtaa mä tietysti oletan jo, että kaikkien tapahtumakonsepti on kohdallaan ja olette miettinyt tarkkaan kohdeyleisön, kenelle viestitte ja ketä sitten tapahtumasta tulee hyötymään. Mutta se suunnitelma, kaikki ne pienet touchpointit, jotka se sun yleisö kokee matkan varrella, on hyvä miettiä etukäteen tarkkaan. Tämä on tietysti aika itsestään selvä asia, mutta ehkä jää joiltakin joskus hieman paitsioon. Tunnustan, myös itse olen joskus tehnyt asioita vähän suunnittelematta ja sitten sitä kaduttaa aina jälkikäteen. Kanavat.
mieti tosi tarkkaan, minkälaisia kanavia sulla on käytössä. Ne voi löytyä itse asiassa joskus myöskin sun oman organisaation ulkopuolelta. Sulla on tietysti sun oma henkilökunta, sun tiimi, ketä tekee sun kanssa sitä tapahtumaa. Sulla saattaa olla nettisivuja, tapahtumasivuja, sähköpostia, mutta myöskin sit erilaisia partneriverkostoja. On tarkkaan mietittävä se, että mistä se sun kohdeyleisö löytyy ja mistä sä tarkalleen saat niihin sitten otteen. Joskus niistä kannattaa myös maksaa niistä kanavista. Sitten mä haluaisin nostaa 3. rakennuspalikaksi sun tapahtuman ilmeen. Se on tosi tärkeää, että alusta loppuun sun kohdeyleisö tunnistaa sen tapahtuman. Jos olette esimerkiksi turkulaisia ja olette nähneet tämän kyseisen Shiftin tapahtuman, josta mainitsin tuossa aikaisemmin, niin heidän ilmeensä on tosi semmoinen kirkas pinkki ja se näkyy täällä katukuvassa ja busseissa, netissä. Aina kun sä kohtaat siihen, niin se sama pinkki väri toistuu ja sä heti muistat, että kysymys on nimenomaan siitä Shiftistä ja tapahtuma tulee koko ajan tutummaksi ja mitä enemmän ihmiset siitä puhuu ja postaa vaikka someen omaa osallistumistaan vaikka siihen, niin sitä houkuttelevammaksi se tapahtuma koko ajan käy. Ja se ilme tekee siitä, saa aikaan suuren osan siitä houkuttelevuudesta, että se muistuu mieleen pitkän ajan aikana. Sitten tapahtumaviestinnän työkalut on sellainen asia, minkä nostaisin tähän yhdeksi tosi tärkeäksi osaksi. Lyytillä esimerkiksi voi hoitaa hyvin tapahtumien kutsuja ja pitää yllä sitä kiinnostusta nimenomaan niiden ihmisten kanssa, ketkä on rekisteröityä ja myöskin sit kohdentaa viestintää eri tavoin, että jos olette kutsumassa eri osallistujatyypeittäin ihmisiä vaikka tapahtumaan, niin viestintä toimii hyvin myöskin sen statuksen ja osallistujatyyppien osalta. Ja sitten tietenkin ihan omat somekanavat kannattaa listata ne sinne, niin kuin mitkä ne kaikki on, että minkälaisia materiaaleja sä mihinkä kanavaan tarvit, jotta kun sä lähdet sun tapahtumaa valmistelemaan, niin sulla on hyvä kuva jo siitä, että minkälaisia materiaaleja esimerkiksi pitää tuottaa tämän tapahtuman elinkaaren aikana. Ja sitten vielä viimeiseksi ja ihan supertärkeäksi osaksi nostan esiintyjän valmiudet ja sen materiaalin. Ehkä monikaan ei välttämättä aina ajattele sitä, että se esiintyjä itsessään on aika iso osa sitä sun tapahtuman onnistumista. Ja siellä on hyvä olla mukana esiintyjä, joka myös itse tietää sen, että mitä sä haluat siltä tapahtumalta. Puhutaan tästä kohta lisää, mutta halusin erityisesti tuoda tämän vielä tähän, ettei se vaan jää uupumaan. Ikään kuin monesti ajatellaan sitä, että viestintä on sitä kutsua tai uutiskirjettä tai mitä tahansa infoa, jonka osallistuja saa ennen tapahtuman aikana ja sen jälkeen, mutta itsessään se esiintyjä on tosi tärkeä viestinviejä. Mutta miten sä sitten suunnittelet sen täydellisen sarjan? Mä aikaisemmin mainitsin, että onnistunut tapahtuma on sarja onnistuneita viestintätoimenpiteitä. Ennen tapahtumaa kannattaa tarkkaan miettiä, että mitkä asiat sitouttaa, koukuttaa, tiedottaa. Pitää mielessä ne sellaiset tietyt jutut, että mitä sen yleisön on tosi hyvä tietää ennen sitä tapahtumaa, jotta se kiinnostus siitä ilmoittautumisesta ei sitten lopahda siihen mennessä, kun itse tapahtuma alkaa. Eli saadaan linjoille tai paikan päälle kaikki ne ihmiset, jotka on ilmoittautunut tulevaksi. Sillä tavalla sä myöskin vähennät no-showta, esimerkiksi ruokahävikkiä, ja pidät huolen siitä, että sun tapahtuma täyttää ne tavoitteet, jotka sä oot sille asettanut. Kannattaa käyttää monipuolisesti tekstiä, kuvaa, videota. Videohan konvertoi yli 3 kertaa paremmin kuin mikään muu mediaväline, niin kannattaa erityisesti panostaa siihen, jos on mahdollisuutta. Mä haluaisin hiukan nostaa esimerkkejä siitä, miten Lyytillä ollaan onnistuttu. Me tehdään tapahtumia tosiaan noin 30 vuodessa. Siellä on paljon live-tapahtumia, jonkin verran hybriditapahtumia, paljon webinaareja. Ja me niistä jokaisesta viestitään aika monikanavaisesti ja jokaiselle niille eri tapahtumatyypille on myöskin ihan omat viestintäkanavansa. Jos se tapahtuma on suunnattu ainoastaan meidän asiakkaille, niin he kohtaa sitä viestintää ehkä eniten meidän uutiskirjeissä. He saa suoraan kutsut omaan sähköpostiin ja sitten myöskin
tekstareilla voidaan vaikuttaa. Kun sitten taas tehdään ehkä ulospäin suuntautuvaa tapahtumaa, joka on suunnattu sellaisille ihmisille, joilla lyyti on vielä tuntematon, niin silloin me hyvin usein nojataan myöskin meidän partneriverkostoon. Eli me tehdään esimerkiksi markkinointikollektiivin kanssa paljon yhteistyötä. Ja siellä on meille tosi otollista asiakaskuntaa tai potentiaalista asiakaskuntaa, ja halutaan tietysti olla heidän tietoisuudessa, että silloin kun he etsii tapahtumahallintajärjestelmää, niin ollaan kirkkaana siellä mielessä. Mutta tässä on paljon esimerkkejä siitä, että käytetään tosiaan paljon somea, käytetään sähköpostia, jossa on mukana videota, meillä on tapahtumasivut aina kaikkiin meidän isompiin tapahtumiin, ja tekstarit on meille yksi vaikuttavin keino saada huomiota meidän kohdeyleisön keskuudessa. Tekstarit hyvin usein mielletään aika semmoiseksi pieneksi ja mitättömäksi viestintäkanavaksi, mutta itse asiassa niillä on tosi suuri huomioarvo. Jos mietit itse vaikka kuinka monta tekstaria saat päivittää ja kuinka hyvin sä itse niihin reagoit, niin se on tosi vaikuttava viestintäkanava. Ja Lyytin kautta pystyy lähettämään tekstareita myöskin sitten ilmoittautuneille vaikka, tai kaikille, ketä olet ajatellut kutsua tapahtumaan. Sitten mä halusin nostaa pari tämmöistä esimerkkiä meidän viime vuoden tapahtumasta, joka oli nimellä Tapahtumat osana strategiaa. Ja sinne kutsuttiin paljon käyttäen eri kanavia meidän kohdeyleisöä. Ja kannattaa välillä aina katsoa myöskin sitä, että sen sijaan, että mistä ne ihmiset sinne rekisteröityy, niin myöskin sitä, että mistä ne tulee paikalle. Eli kuinka suuri prosenttiosuus niistä, jotka on ilmoittautunut, niin tulee sinne paikalle. Ja mä ainakin yllätyin tästä faktasta, eli somemainonnan kautta tuli meidän sitoutuneemmat osallistujat. Eli sieltä tuli ehkä pienempi määrä ihmisiä, mutta sitäkin todennäköisimmin he päätyi sinne linjoille. Ja se oli tosi kiinnostavaa, eli kannattaa vähän katsoa aina monipuolisesti sitä data-analytiikkaa, mitä tapahtumasta ja eri viestintäkanavista on saatavilla, ja sitten vähän niin kuin pystyt seuraavaa tapahtumaa myöden kohdentamaan myöskin paremmin ehkä sitä sun toimintaa. Tämä oli mulle tosi yllättävä tieto, ja onkin sen jälkeen sitten aina seurannut meidän sitoutuneisuusasteita eri kanavien välillä. Hyvin suuri osa meidän rekisteröitymisistä tulee e-mailin kautta, ja sieltä tulee myöskin hyvin sitoutunutta väkeä, että ei sitä sillä lailla sovi unohtaa tietenkään, mutta voi aina sitten, jos on vaikka rajallinen määrä aikaa tehdä toimenpiteitä, niin sitten kannattaa keskittyä näihin juttuihin. Ja toinen juttu, mikä oli tosi kiinnostava, oli tällainen, että tehtiin linkkariin tästä samasta tapahtumasta mainoksia. Ja tehtiin 2 eri mainostyyppiä. Ja toinen oli ihan sponsoroitua tapahtumamainontaa, jota näette tässä vasemmalla. Eli siinä tehtiin 5 erilaista mainosta ja pyöritettiin kampanjaa kuukauden verran linkkarissa. Ja sitten tässä oikealla puolella näette meidän toisen tyylisen mainoksen, joka oli tämmöinen Thought Leadership-kampanja, jonka meidän toimitusjohtaja teki. Ja tässä näette, että tuolla kuplassa tuolla alhaalla lukee tuo average cost per click, eli tämän tavallisen tai tapahtuman mainoksen puolesta, niin se pyöri siellä 20, eli jokainen, ketä klikkasi mainosta, maksoi meille about 20 €, ja sitten taas täällä oikeanpuoleisella mainoksella, niin se pyöri siellä 50 sentin kohdilla. Eli kannattaa muistaa aina se, että minkä tyylinen somekanava on kysymyksessä. Linkkari on asiantuntijakanava, jossa seurataan ja fanitetaan ehkä enemmän ihmisiä kuin yrityksiä, niin kannattaa pitää mielessä se, että tämmöiset ajatusjohtajuuskampanjat on hyvin usein paljon halvempia kuin nämä tavalliset sponsorointimainokset, ja niiden vaikuttavuus saattaa yllättää. Tämä yllätti ainakin mut, ja kyllä itse ainakin suosin tätä halvempaa mainostusmallia. Se useimmin siellä pystyy myöskin vähän enemmän revittelemään ja olemaan paljon hauskempi, niin kuin tässä kuvassa näkee. Joo, ja tosiaan kannattaa, niin kuin Marikin tuolla kommenteissa nostaa, eli asiantuntijat esiin organisaatioista, kannattaa kysyä, että
onko sun kollegosta joku, ketä haluaisi lähteä mukaan toteuttaa tällaista thought leadership-kampanjaa. He saa siellä näkyvyyttä ja he pääsee sitten osaksi myöskin sun tapahtumakampanjaa. No sitten toinen osa tästä sarjasta, eli itse se tapahtuma. Siinä puhuttiin, tässä mä haluaisin nostaa erityisesti sen tapahtuman viestinviejän, eli esiintyjän roolin esiin. Silloin tapahtuman aikana täytyy keskittyä siihen live-vaikuttamiseen. Eli pidä huoli siitä, että sun tapahtuman esiintyjä on vuorovaikutuksessa sun yleisön kanssa. Ja tässä itse asiassa haluaisinkin tehdä tämmöisen pienen kyselyn, että suunnitteletko sä etukäteen, miten olet yleisön kanssa vuorovaikutuksesta? Mä launchaan tämän pollin täältä ja voitte sitten vastata siihen, että miten tämä vuorovaikutuksen suunnittelu teillä sujuu. Eli suunnitteletko kyllä, ehkä joitakin elementtejä tai sitten ei ollenkaan. Se on hyvä tehdä hyvissä ajoin etukäteen, jotta se ei sitten unohdu itse sen tapahtuman aikana. Ja siellä näyttää siltä, että aika tasan jakautuu äänet tuolla kyllä ja ehkä joitakin elementtejä kesken. Ja jotkut ihmiset sitten sanoo vielä, että ei ollenkaan ole suunnitellut sitä. Näette toivottavasti nyt tuon pollin vastauksetkin siellä. Eli kyllä, 48%, 45%. Eli kyllä siellä melkein kaikki ainakin joitakin elementtejä suunnittelee etukäteen. Ja se on kyllä tosi hyvä asia. Pitäkää siitä kiinni. Mutta sä voit auttaa sun puhujaa onnistumaan tapahtuman aikana. Eli muista varmistaa se relevanssi. Miksi sä oot kutsunut juuri sen puhujan, tai ehkä se olet sinä itse, joka puhuu tapahtumassa. Miksi juuri sinä olet siellä puhumassa siitä tapahtumasta, tai mikä ikinä se tapahtuma-aihe onkaan. Mitä sä aiot siellä kertoa, minkälaisia esitysmateriaaleja sä aiot käyttää. Kannattaa pitää kirkkana mielessä se ja käydä myöskin sitä dialogia sitten sun puhujien kanssa, että mitkä ne odotukset sieltä tapahtumalta sulla on ja minkälaisia tavoitteita sä oot sinne asettanut. Että se on sillä puhujallakin tosi kirkkaana mielessä. Meillä oli Future of Events live-tapahtumassa mukana Robson Lindberg ja hänen kanssaan käytiin ainakin 3 parin tunnin keskustelua siitä, että miten hän muovaa omaa puheenvuoroaan sopimaan juuri sille meidän yleisölle. Ja ehdottomasti eniten kiitoksia koko tapahtumasta sai just Robsonin puheenvuoro. Eli kannattaa nähdä vaivaa sen eteen, että jos sä investoit siihen erityisesti vaikka rahaa, niin sitten pitää huoli siitä, että sille rahalle tulee myöskin vastinetta. Ja sitten antaisin myöskin vinkin tällaisesta työkalusta kuin MySpeaker Rhetoric, eli heillä on tällainen ilmainen AI-pohjainen työkalu, jonne sä voit laittaa itsestäsi vaikka 10 minuutin puheenvuoron, ja se analysoi sitä, että miten sun äänenpainot menee, tai kuinka hyvä tarinankertoja sä oot. Ja sieltä saa tosi hyviä konkreettisia vinkkejä myöskin itselle siitä, että minkälaisiin osa-alueisiin sun pitäisi sitä kehittää sitä sun omaa esiintymisvalmiutta. Eli kannattaa käyttää kaikenlaisia tällaisia erilaisia työkaluja. Laitan linkin teille tähän MySpeaker Rhetoriciin, että me löydätte myöskin googlettamalla sen kyllä. Ja se on ihan ilmainen työkalu. Voitte käydä testaamassa ja kokeilemassa. Todella kiinnostavaa. Ja sitten sarjan viimeinen osa. Eli sitten kun ollaan päästy sinne tapahtuman jälkeiseen aikaan. Muista, että se tavoitteen viimeistely tapahtuu useimmiten isomman joukon toimesta. Eli jos sulla on esimerkiksi myyntitapahtuma kyseessä, niin miten sä aktivoit sun myyntitiimin sit siinä kohtaa, kun ollaan tapahtuman jälkeisessä ajassa. Mitä siellä on, mitä odotetaan myynnin tekevän? Soittaako ne, lähettääkö ne viestejä, onko ne millä tavalla yhteydessä siihen osallistujakuntaan? Tässäkin muista monimediaalisuus ja sitten tämä verkosto. Se on ihan ehdottoman tärkeä. Ja tätä verkoston hyödyntämistä sä voit tukea myöskin erilaisin keinoin. Mä annan tästä esimerkin meidän juurikin tämä Future of Events-tapahtumasta, josta äsken mainitsin. Meillä oli siellä paikalla valokuvaaja ja he käytti tällaista Honcho-appia, joka kun he ottaa valokuvia, niin se Honcho-app analysoi kaikkien kasvot
sä löydät sieltä kasvojen tunnistuksella vain ne sun omat kuvat. Ja kuka rehellisesti nostaa käden pystyyn, että on käynyt läpi 300 tapahtumakuvaa löytääkseen sieltä vain omat kasvonsa. Minä ainakin olen tehnyt tämän monesti. Ja tämä HomeChap olikin aika hauska, koska mitä enemmän me tarjottiin ihmisille niitä kuvia heistä itsestään, meillä oli myöskin tämmöinen kuvaseinä, jonka näette tuossa oikeanpuoleisessa pikkukuvassa, siinä on nainen, jolla on badge kaulassa, niin meillä oli siellä myös kuvausseinä, että sai ottaa valokuvaa ja otti susta kuva, ja ne päätyi sinne samaan pakettiin kaikki nämä kuvat, ja saatiin ihan hirvittävän paljon enemmän mainintoja. Toki kannattaa muistaa nämä perinteiset, että millä hashtagilla haluat, että susta puhutaan ja nämä muut jutut, mutta ihan tällaisia pikkujuttuja on hyvä pitää mielessä, miten sä pystyt aktivoimaan sitä sun omaa verkostoa ja niitä läsnäolijoita. Toki tässä myöskin auttoi hirvittävän paljon se, että itse sisältö tapahtumassa oli tosi hyvää ja monipuolista ja oli myöskin tapahtuman osallistujille hyödyllistä, joten saatiin tosi paljon kiitosta ja sit sen jälkeen sit ihmiset on tietenkin tosi paljon mieluisammin sit jakaa myöskin niitä kokemuksiaan. Mutta tämä oli tosi kiva semmoinen pieni yksityiskohta, joka ainakin mun mielestä auttoi siinä tapahtuman jälkeisessä markkinoinnissa. Ja jos mietit sitä vaikuttavuuselementtiä, niin ainahan se on parempi, kun joko kolmas osapuoli puhuu sun puolesta, eikä niin, että sä itse siellä tuuttaat omaa torveasi niin sanotusti. Joten onnistunut tapahtuma on sarja onnistuneita viestintätoimenpiteitä. Mä seison tämän mun väitökseni takana. Ja sitten tällaisena pienenä nostona vielä tähän loppuun, että eihän kukaan jaksa vastata palautekyselyyn, vai jaksaako? Eli palautteen kerääminen on ihan äärettömän tärkeää tapahtumasta, ja sitäkin voi tehdä monin eri tavoin. Tämän tapahtuman jälkeen te tulette saamaan sähköpostiin meidän Experience Value Score-kyselyn, mutta sitten meidän on tästä samaisesta työkalusta on olemassa tämmöinen light-versio, joka on Experience Value Score Pulse-kysely, jota pystyy hyödyntämään tällä lailla, että QR-koodin avulla sä pystyt keräämään palautetta heti ihan missä tahansa tilanteessa. Ja tätä me käytetään esimerkiksi meidän sisäisissä tapahtumissa tosi paljon, johon me kutsutaan ihmisiä ehkä enemmän kalenterimerkinnällä kuin käyttäen Lyytin järjestelmää, niin saadaan silti kerättyä sitä palautetta vaikka meidän town hall-tapaamisista. Ja niitäkin kehitetään henkilökunnan palautteen pohjalta ihan jatkuvasti. Ja tämä on tosi merkittävässä osassa myöskin meidän tapahtumien analysointia ja kehittämistä, että me saadaan vuosi vuodelta toivottavasti tehtyä myöskin parempia tapahtumia, mielekkäämpiä sillä itse osallistujakunnalle. Ja tämän tosiaan sarjan voit ottaa haltuun Lyytillä. Voit olla vaikka muuhun yhteydessä, jos siellä nyt jollakin heräsi kiinnostus, niin rohkeasti vaan yhteyttä tai voitte käydä meidän nettisivuilla. Tuossa alhaalla onkin tuommoinen pieni nappula, jossa lukee, että tutustu Lyytiin, niin sitä kauttakin pääsee suoraan meidän nettisivuille. Tai hei, voidaan myös verkostoitua linkkarissa. Tosi mielellään opin tuntemaan uusia ihmisiä ja kuulemaan, minkälaisia tarinoita teillä on takataskussa onnistuneista tapahtumista. Ja sitten puhuttaisiko Mari hetki tästä juhlista, jotka syntyy sattumalta? No kerro ihmeessä, että milloin sulla on ollut sellainen hetki, että sä olisit vähän kaivannut tapahtumatoimiston apua. Onko käynyt? Kyllä kävi. Mullehan kävi tässä alkuvuodesta sillä lailla, että me ollaan tehty Shiftin kanssa useampi vuosi yhteistyötä ja alun perin mun toiveena ja tarkoituksena oli, että ollaan siellä ohjelmassa sisällöllisesti mukana paneelikeskustelussa ja meidän toimitusjohtaja, jonka piti siihen osallistua, niin hänelle tuli viime hetkellä suunnitelmien muutos ja pitikin keikauttaa koko yhteistyökuviot ihan uusin ja sain sieltä sitten Shiftin toimitusjohtajalta postia, että tällaisia vaihtoehtoja on, että voidaan vetää Abrobussia tai sitten voidaan brändätä tämmöistä loungea. Ja mä ajattelin siinä hetkessä, että hyvä, jes, tämä loungein brändäys kuulostaa just sopivalta, että otetaan se. Ja sitten kuukautta ennen tapahtumaa mulle soitetaan sieltä Shiftistä ja sanotaan, että hei, että tulisitko katsoa sitä tilaa, niin voitaisiin kuulla vähän, mitä suunnitelmia sulla on. Ja sitten mä kävelen sinne, luulin meneväni sisätilaan, mutta pääsinkin sellaiselle 204 teltta ulkotila
systeemiin. Ja siinä kohtaa vähän alkoi hieman pulssi nousta ja kävelin sieltä tapahtumasta sitten, tai tapaamisesta sitten toimistolle ja hieman kovan äänen ehkä saatoin sanoa tälle, että nyt tuli tämmöinen pikku lapsus tähän hommaan, että mä olin ajatellut, että kyllä mä tämän yksin handlaan ja näin. Ja sitten sain onneksi luvan ottaa meidän tapahtumatoimiston kyytiin ja lähdettiin suunnittelemaan heidän kanssa. Itse asiassa Lyytin 18-vuotisjuhlia, jotka sitten oli samana päivänä ja saatiin siitä paljon toimivampi kokonaisuus. Mä sain keskittyä siihen, että teen viestintää meidän asiakkaiden kanssa, joita olin sinne kutsumassa sinne tapahtumaan. Ja muutenkin pitää huoli siitä, että meidän oma osallistuminen sujuu sinne mutkitta. Ja sitten kaikki tällaiset kommunikaatiot, joka tapahtuu vaikka rakennuttajan kanssa tai kyse on tekniikasta tai tällaisesta, mistä mulla on aika paljon vähemmän tietoa, niin meidän tapahtumatoimisto hoiti sen ja he teki myös paljon ideoita ja mitä kaikkea siellä voisi tehdä ja näin. Niin se oli kyllä, täytyy sanoa, että siinä kohtaa oma pulssi laski ja sain itse keskittyä siihen, että missä olen itse hyvä ja jättää sen tapahtumatuotannon teknisen toteutuksen sitten sinne tapahtumatoimiston hoitoon. Ja tällä aasinsillalla haluaisin, että Mari kertoisi vähän siitä, että jatkaisi tästä oikeastaan, että minkälaisia hyötyjä sen tapahtumatoimiston mukaan ottaminen yleensä tapahtumiin antaa. No toi on kyllä hyvä, vahva aasinsilta, että jos mennään siihen ensimmäiseen kysymykseen eteenpäin. Että mitä haluaisin heti kanssa kysyä osallistujilta, että käytättekö te tapahtumatoimistoa? Ja jos Katariina saat myös vastaukset esille, niin äsken ei tullut mulle. Okei, joo. Eli täällä kiitos vastauksista siellä. Näyttää, että aika tasan jakautuu taas äänet, eli itse asiassa suurin osa ei käytä. Ja 44%, 42% käyttää, 58% ei käytä. Minkä takia sitten kannattaisi ulkoistaa tapahtumatuotanto ammattilaiselle? No ensinnäkin, saanko mä operoitua muuten tätä vai operoiko se Katariina? Mä operoin nyt, niin sitten voit kertoa, että vaihdetaan slaidia, niin mä pystyn tekemään sen sun puolesta. Joo, vaihda. Eli ihan ensinnäkin tämä ideat. Haluan nostaa sen, että mä oon kuullut satoja kertoja tänne, että meillä on taas se pikkujouluristeily tai meillä on taas ne samat joululounaat tai jotkut perinteiset ideat on niin kuin jo vähissä. Että meillä on useampi kumppani itsellä tuossa, kenelle me järjestetään vuosittain jo useata 3-4 vuotta tapahtumia, koska he luottaa siihen, että saa tapahtumatoimistolta ideoita. Eli me voidaan keksiä, mekin ollaan pidetty omia workshoppeja siihen, että mitä ideoita voidaan keksiä asiakkaille. Niin ideat ei kyllä lopu, jos käytät tapahtumatoimistoa. Niin kuin Katariina tuossa jo kertoi, että sieltä tuli heti sieltä, kun apteekin hyllyltä, niin keksitään jotakin. Sitten seuraavaksi meillä on verkosto. Nytkin me ollaan täällä, koska me tehdään yhteistyötä Lyytin kanssa. Meidän kautta jo valmiiksi saa kaikki mahdolliset, mitä sä tarvitset tapahtumaan, että se on vaikuttava. Sun ei tarvitse itse käyttää siihen aikaa, että sä kilpailutat, on sitten kyse ohjelmasta tai niistä järjestelmistä, mitä tapahtumaa tarvitaan. Meillä on kaikki ne hyvät verkostot olemassa. Kustannustehokkuus voi myös tulla sitä kautta. Sitten kolmanneksi, meillä on siellä, niin kuin mäkin jo kerroinkin tuossa, että se on helpompaa. Sun ei tarvitse itse keskittää omaa ajankäyttöä. Katariina puhui siitä, että sä voit keskittyä siihen, mikä sulle on se oma asia. Eli kohdata sun asiakkaita, huolehtia henkilöstöstä, niistä omista työtehtävistä. Sun ei tarvitse ottaa hikeä selkään niin sanotusti tapahtumissa, vaan sä voit vaan kokonaan ulkoistaa sen kumppanille. Niin onhan se nyt helppoa. Ja sitten lopuksi vielä 4. se laadukkuus. Niin me halutaan tietysti varmistaa, että on kyse sit henkilöstöstä tai asiakastapahtumasta, että me osallistujat tuntee olevansa tosi tärkeitä. Ja mitä laadukkaampia yksityiskohtia me saadaan tapahtumaa kumppanin kautta tuotettua, niin se kokemus on varmasti se, että sä oot tosi tärkeä, kun sä oot niitä yksityiskohtia siellä miettinyt ja saat vaikka upeat giveaway-lahjat ja laadukkaat sellaiset, niin sehän tuntuu siltä, että sä oot ihan super tärkeä sille firmalle, joka ne juhlat tai tapahtuman on järjestänyt.
Niin kyllä se on mun mielestä yksi niin kuin isoimpia asioita, miksi kumppanin kannattaa siihen mukaan ottaa. Kokonaisuus. No, mistä sitten kannattaa aloittaa, kun lähdetään tapahtumaa luomaan tyhjästä? Tässä oli nyt useita, jotka ei vielä sitä kumppania ole edes käyttänyt, niin tässä on hyvät pointit. Mä keräsin siihen oikeastaan 4 semmoista olennaisinta. Niin ensinnäkin tavoite ja kohderyhmä. Eli tähän ei kai tullut itse asiassa. Mä lupaan teille kaikille osallistujille lähettää Meventin tapahtumajärjestäjän oppaan, mikä me ollaan just itse asiassa luotu. Ja voidaan se tästä saman tien sit laittaa vielä, että saatte itselle sen luettavaksi, niin käydään nämä nyt vaan lyhyesti läpi ja aika tuossa juoksee. Eli aluksi tosiaan mietitään sitä, että mikä on se tapahtuman tavoite ja kohderyhmä, ja kenelle ja miksi järjestät sitä tapahtumaa. Et se on ihan kaiken lähtökohta tietysti pohtia se, että tiedät sen sun, että onko se henkilöstötapahtuma ja siellä viihdytään, täytyy olla yhteisöllisyyttä, vai onko se asiakastapahtuma, missä halutaan näyttää brändiä, halutaan kertoa mahdollisesti niistä omista tuotteista ja palveluista enemmän. Et se määrittää niin jo suunnan sille, mihin voidaan yhdessä sit mennä sen tapahtuman kanssa. Sen jälkeen kohta 2 me suunnitellaan ja konseptoidaan. Eli aloita siitä, että mieti se ehyt kokonaisuus, jossa siellä on mukana wow-elämyksiä, tämmöisiä elementtejä, jotka erottaa sut muista. Se on vähän niin kuin, voisi antaa esimerkiksi sen, että jos otat jonkun toimialan, missä kaikki toimii ikään kuin samalla tavalla, monesti verrataan vaikka pankkeihin, niin mistä sä oikeasti erotat sen, että missä sä oot mukana, niin tapahtumissa tämä on ihan sama juttu, ja Katariinakin sen jo sanoi, että Sift on tunnettu, siellä on ne brändivärit voimakkaasti, niin myös jokaisessa yksittäisessä tapahtumassa voidaan miettiä sitä kokonaisuutta niin, että se jää mieleen, siellä on sitä vaikuttavuutta, lähtien printeistä, tekniikasta, voidaan tehdä erilaisia videoprojisointeja, siellä voi olla somisteissa, kukissa, teemotuksissa, voi olla jotain asusteita, jos on henkilöstöjuhlat, kaikki voi mallintaa sitä samaa valittua teemaa ja silloin se vaikuttavuus on huomattavasti suurempi, että tähän ei ole mitään, ei voi sanoa, että taivas on rajana, koska siis, no ehkä budjetti voi tulla vastaan, mutta siis se vaikuttavuuden määrä, että sitä ei voi niin kuin liikaa korostaa siinä suunnittelussa. Mä aina mietin sitä, että mikä on sellainen niin kuin uploadien arvoinen hetki, eli siellä täytyisi olla siellä pitkin tapahtumaa sellaisia uploadien arvoisia hetkiä. Kyllä, juuri näin. Ja sitten yhdessä tapahtumassa just kuulin tämmöisen vertauksen, että millä kaadetaan 4 seinää, että mikä se sitten onkin. Että mikä on sellainen wow, että sulla jää mieleen se asia niin, että sä haluat kertoa siitä, että et ikinä usko, missä olin. Että ei voi olla tottakaan, että siellä oli tällainenkin asia, ja se on yleensä se juttu. Sitten 3. asiana tietysti toteuta saumattomasti. Eli tässä nyt jo Katariina kerroit niin paljon viestinnästä, ja mikä on myöskin mun sellainen rakkaus, että en halua siihen nyt sen enempää mennä, mutta toki mekin se aina huomioidaan, ja vinkiksi ollaan annettu se viestinnän tärkeys. Mutta se, mikä on sitten ehkä toiseksi tärkeintä heti, niin budjetointi. Pysytään siinä annetussa budjetissa, huomioidaan kumppanit koko matkan ajan, eli tehdään se yhteistyö silleen saumattomaksi kuin vain voi, jotta se kokonaisuus on toimiva, koska kukaan ei pysty järjestämään tapahtumaa yksin, että vaikka sinä järjestäisit sitä tapahtumaa niin, että sulla ei olisi sitä tapahtumakumppania, niin sulla on kuitenkin aina siellä niitä esiintyjiä, siellä on catererausfirmaa, siellä on teltan rakentajaa, parhaimmillaan siellä voi olla muita venuen operaattoreita, jotka pitää ottaa huomioon. Niin ne kaikki saumattomasti yhteistyö, tai että se viestintä tavallaan siihen nyt tulee, että miten kaikki sujuu ja aikataulutetaan. Eli kyllä me puhutaan, että tapahtumat on kuitenkin iso projektin hallintakokonaisuus, missä yksi ihan kriittisin asia on varautuminen. Eli ota se huomioon, että aina suunnittelet niin sanotun worst case-skenaarion, ja se tehdään meilläkin aina. Eli me mietitään jo valmiiksi, että mikä on se pahin mahdollinen, mitä voi tapahtua. Ei kuulosta silleen kauhean innostavalta, mutta varautuminen oikeasti tekee sen, että sä myös selviät siltikin, vaikka tapahtuisi niitä kierrepalloja, minkälaisia tahansa. Tässä esimerkkinä me järjestettiin asiakkaalle avoimet ovet, ja sinne oli odotettu 200 henkeä paikalle.
ja sitten totuudessa yhtäkkiä ollaankin, että siellä paikalla 500 henkeä. Niin se, että me oltiin varauduttu siihen ennakkoon, että mitä siinä tilanteessa voidaan tehdä, ja sitten me toteutettiin niin, että me saatiin se kuitenkin järjestettyä hyvin, ja asiakkaalle jäi siitä positiivinen maku, mutta se oli ihan täysin sen varautumisen ja sen, että otetaan huomioon asioita. Kaikki ei aina todellakaan mene niin kuin siinä suunnitelmassa on ajateltu, vaan siellä voi tulla jotain yllättävää. Sitten 4. kohtana palaute ja oppiminen asioista. Eli tässäkin Katariina sanoit, että palaute on ihan tosi tärkeää, niin mun mielestä myös sitä ei voi liikaa korostaa, koska se on ihan ok joskus tehdä joku moka tapahtumia, jotkut järjestää ensimmäistä kertaa elämässään, niin mitä sitten jos mokaat, mutta sitten jos aina toistat ikään kuin uudelleen ja uudelleen sitä, niin ei sekään ole fiksua, että kyllä se on kuitenkin kiva mennä sitten eteenpäin asioissa palautteen pohjalta. Sitten me voitaisiin lopuksi puhua vähän rahasta. Ennen tosiaan mä sovin, että te saatte kaikki tämän oppaan, niin siinä on meidän 10 pointtia sitten, niin voitte lukea tarkemmin noista asioista sieltä. Mutta jutellaan sen verran rahasta. Mulla on muutama ajatus, minkä haluan jakaa teille. Eli jotkut ihmiset tuntuu vähän vierastavankin sitä, että no miksi pitää puhua siitä, että lähettäkää nyt vaan tarjous siitä, että meillä olisi näyttävät pikkujoulut tai vuosijuhlat, niin hyvinkin konkreettinen esimerkki, kun kerrotaan tapahtumatuotantoyhtiölle, että järjestetään todella näyttävä tapahtuma, ja hän lähtee maalaamaan sillä omalla mielikuvallaan siitä näyttävyydestä, niin me voidaan päätyä tilanteeseen, missä se lopputulosnäyttävyys on 500 000 se hintalappu. Ja kun asiakas oli miettinyt, että hänelle se olisi ollut ihan semmoinen 15 tonnin juttu olisi ollut näyttävä. Eli me on tosi hyvä niin kuin huomioida se, että onko meidän budjetti per henkilö vaikka 50 euroa vai 200 euroa. Ja totta kai sitten juhlien kokokin vaikuttaa siihen asiaan, että kuinka monta henkilöä on kutsuttu sinne tapahtumaan. Hyvä esimerkki, jos ruoka on pelkästään 60 euroa, jos laadukkaasta kaalaillallisesta puhutaan, niin siihen menee semmoinen 60 euroa plus. Niin jos sulla on 50 budjetti per henkilö, niin se on hirveän vaikea enää laskea kauheasti siihen ohjelmaan ja muihin somisteisiin ja järjestelyihin. Eli me pystytään antamaan, jos ajatellaan, että 200 euroa olisi se budjetti, niin silloin siitä pystytään huomattavasti isompi summa myös ajattelemaan sitä sen niin kuin ruokailun ja kaiken muun sen tekniikan päälle. Eli vaikka joku laadukas giveaway-lahja tai sitten muuta tämmöistä yksityiskohtaa huomioida siellä somistuksessa. Että tämä on niin kuin semmoinen, mun mielestä ei voi jotenkin puhua liikaa rahasta, että meillä voidaan antaa semmoinen, että tuossa on sulle budjetti, 50 tonnia, tee sillä annetulla budjetilla parasta, ja sehän me tehdään, mutta mä haluaisin myös aina keskustella siitä, että mikä on asiakkaalle tärkeää, ja mietissäkin siellä sitä, että mihin sä haluat panostaa, ja ota huomioon se, että esim. Just 60 yleensä kattaa sen ruokakustannuksen ja juomat. Toki me ollaan siis ympäri Suomea, täällä on nyt varmaan linjoillakin porukkaa joka puolelta, niin on vähän eri hintoja sitten eri paikoissa, mutta keskimäärin tuommoinen. Ja sitten yksi hyvä esimerkki siitä rahasta vielä. Mä oon kuullut jonkun verran sitä, että me tehdään itse sen takia, että säästetään. Ja nyt just oli pari viikkoa sitten keskustelussa asiakashenkilön kanssa, joka sanoi, että kun hän kuuli meidän tarjouksen kokonaisuudesta, niin siis se oli suurin piirtein 60 000 hintalappu, niin hän oli käyttänyt sen täysin saman summan edellisenä vuonna, mutta hän oli tehnyt kaiken itse. Eli periaatteessa voi olla tilanne, että sä oot tapahtumatuotantoyhtiölle ulkoistamassa ja sä saatkin samalla hinnalla oman tuotantotiimin tekemään sitä tapahtumaa. Siellä on just nämä verkostot, yhteistyösuhteet ja muut, niin se voi olla jopa kannattavampaakin. Toki aina tapauskohtaisesti vähän vaihtelee, mutta semmoinen tipsi tähän niin kuin loppuun, että kannattaa aina kysyä tarjous sieltä tapahtumatoimistoilta. Ja me ollaan tietysti mukana sitten auttamassa, kun haluat onnistua. Eli muuhunkin voi ottaa matalalla kynnyksellä yhteyttä, että pidetään ihan vaikka ilmainen ideointisessio, että ei tarvitse sitoutua sen enempää vielä, että voin keksiä täältä meidän tiimin kanssa teille hyviä ideoita tapahtumiin. Ja linkkarista mutkin löytää myöskin, että voi verkostoitua siellä.
Joo, kiitos tosi hyvistä vinkkeistä. Ja tämä budjettikeskustelu on aina yllättää ainakin ehkä itsenikin, että se mielletään kovin kalliiksi ottaa kumppanin mukaan toteuttamaan tapahtumaa, mutta budjetteja on erilaisia ja kyllä tapahtumatoimistokin pystyy ihan minkälaisen budjetin kanssa tahansa toimimaan. Eli pienelläkin budjetilla pääsee ihan hyvin alkuun. Eli kannattaa ehdottomasti kokeilla. Ja kyllä, ja sitten toiseen suuntaan haluan vielä semmoisen esimerkin sanoa, että joskus kävi niin, että oli pienelle 10 hengen niin kuin tämmöiselle tiimille pelkästään palkintomatka kyseessä, niin oli ensiajatus, että ei hän viitsisi semmoista ulkoistaa, kunnes hän tajusi, että itse asiassa se voikin olla ihan hyvä antaa semmoinen eksklusiivisen niin kuin palkintomatkan suunnittelu meille, että me pystytäänkin luomaan siihen se kokonaisuus. Silloin voi olla, että se palkinnon arvo on ehkä 800 per henkilö, mutta niitä on 10 henkilöä ja se on ihan ok. Että näinkin voi tapahtua, että tapahtumatoimistosta saakin apua semmoiseen pienempään juttuun. Joo. Hei, jos teillä on mitä tahansa kysymyksiä, niin laittakaa vaan tuonne chattiin. Mutta tässä oli meidän osuus tältä päivältä. Ja tosiaan saatte vielä kokoan teille kaikki linkit ja tämän Marin mainitseman oppaan tuonne viestintään sitten, jonka saatte sitten tapahtuman jälkeen teille. Niin me kiitetään tosi paljon teidän huomiosta. Ihana, kun olitte paikalla. Toivottavasti opitte jotain uutta. Ja sieltä tulikin Siniltä kysymys. Toimivatko tapahtumatoimistot yleensä isojen kaupunkien ulkopuolella? Kiitos Sini kysymyksestä. Mevent toimii Tampereelta käsin ja toimitaan ympäri Suomen. Eli me ollaan tehty paljon tuolla Kuopion lähellä ja no siitä Harpilla voi piirtää ihan Suonenjoella nytkin tehdään yhtä isoa tapahtumaa. Että tehdään kyllä isompien kaupunkien ulkopuolella myös. Vaikka eniten varmaan on siellä pääkaupunkiseudulla meillä tapahtumia. Tosi hyvä kysymys. Kyllä. Joo, ja ne on kyllä aika usein keskittyneitä isoihin kaupunkeihin ja sen takia ehkä tulee sellainen pieni kynnys, että uskaltaako edes kysyä. Mutta kyllä mun mielestä kannattaa aina kysyä. Ja sitten meillä on verkostot just ympäri Suomea, että nytkin huomattiin, että se Suonenjoen tapahtuma, niin käytetään paljon paikallisia yhteistyökumppaneita, mutta se suunnittelu voi tulla täältä ja sitten tuotantotiimi. Ja sitten voi löytää jotain uskomattomia uusia kohteita, vaikka kun käyttää toimistoa, joka on käynyt jo monessa paikassa tutustumassa ja saa paljon enemmän tietonsa erilaisia tapahtumapaikkoja vaikka. Kyllä. Joo, ja se onkin hyvä nosto, että tapahtumakumppanilla, meillä ainakin, ja mä uskoisin, että aika monella muullakin on niin, että kun vuosia kertyy jo tuossa tapahtumatuotannossa, niin sitten sulla on ideapankkia niin kuin paikoista, me tiedetään ne parhaimmat paikat, parhaimmat ohjelmat ja esiintyjät ja kaikki mitä vaan voi olla. Ja itse asiassa meillä oli just keskustelua tiimin kanssa siitä, miten meillä on muutama semmoinen eksklusiivinen kohde tiedossa, mitä ei ole missään julkisesti netissä. Et sit kun meiltä vaikka pyydetään häät tietyllä paikkakunnalla, niin meillä on lupa myydä se paikka, mutta sitä ei koskaan kerrota, eikä sitä ole missään niin kuin kartassa. Et sekin kuulostaa aika upealta mun mielestä. Kyllä, kuulostaa loistavaa. Mutta hei, kiitos tosi paljon seurasta ja saatte tallenteen sitten kaikkien materiaalien mukana. Ja ihanaa viikon jatketta kaikille sinne ja mukavaa, että olitte meidän seurana teidän lounastauon. Kiitos, kivaa viikkoa kaikille.